Ibuprofen, bitte. Dollarbettchen lang ab. Hei! Täällä alhaalla! Maija, mitäs teillä menee? Mulla menee aika hyvin. Tää mä jäin jumeen! Tää on mun talo. Täällä on hauskaa kiikkua. Wii. Moi. Mä oon pallokala. Mä oon petsi. Au. Itse satut mua jalkoihin. No, sä aloitit. Sä aloitit. Anna mun lepää rauhassa. Sä pyysit tätä. Siitä sulle. Vitsiläinen. Onhan kavereita. Ei vaisko se kamera kääntyy tänne. Niin mitä? Joo, eli mä oon kissa. Mun nimi on Lola B. Sukunimi B. Etunimi Lola. Joo. Tässä lukee Minttu, mun pikkusiskon. Tää kertoo läppiksestä. Mä voin kertoa sen teille. Ne rapatti. Hei, olen Leppis. Toivottavasti luet tämän, Minttu. No ei Minttu lue sitä. On sen sisko, eli minä. Lähdin laivalla reissuun. En tiedä tapaammeko enää, mutta ainakin olemme aina ystävät. Vai mitä? Ja sitten se nyt on kuva pikkuleppistä. Silleen kävi niitten tarina. Kelataanko koko juttua taaksepäin? Olen tarinan kertoja. Okei. Okay. Aloita.